Tai niin kuin mainosmiehet sanovat, että jos kakku on huono, niin se pitää kuorruttaa moniin kertaan. Rauhallinen, päämäärätietoinen, ymmärtäväinen. Kokenut, keskusteleva, ymmärtäväinen. Ihan se oikein semmoinen charmantti ja vetoava jollain tasolla. Varmaan profiloituisi ehkä vähän eri asioihin kuin meidän nykyinen presidentti, että ehkä vähän vähemmän tämmöiseen enemmistösuosikki, sanotaanko näin. Ei varsinaisesti huumorintajuinen tai omalla persoonallaan värikkäästi erottuva. Mainosmies. Vähän lipeävä ehkä oli kyllä tuossa äskettäin, mutta semmoinen miellyttävä. Hän on sanonut aika hyvin, että eivät menestyjät presidenttiä tarvitse. Ja minäpä tietysti vilkaisin sitä ruotsalaista sivulta päivää, että miltä se kuulosti. Mutta Ja hei taas kaikille suoran puheen ystäville. Minä olen Toivo Haimi ja tämä on Vasemmistonuorten presidentti. Tänään olemme Joensuussa ja seuranamme on presidenttiehdokas, joka ei saapunut tänne ainakaan limousiinilla, mutta ehkä Fiat Puntolla. Tervetuloa kokoomuksen Sauli Niinistö. Kiitos, kiitos. Tämä haastattelu toimii seuraavasti. Minä kysyn muutaman kysymyksen liittyen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, johon vastaatte kyllä tai ei, ja sitten lyhyesti perustelette miksi kyllä tai miksi ei. Kuulostaa selvältä. Oletko valmiita? Kyllä. Selvä. Tulisiko Suomen tunnustaa itsenäinen Palestiinan valtio? Kyllä siinä vaiheessa, kun siellä syntyy selkeästi osapuolten sopimus ja järjestely. Näin on. Selvä. Entä tulisiko Suomen sulkea niin sanottu NATO-ovi, eli tulevaisuudessakin lopettaa jäsenhakemuksen valmistelut? Ei. Jäsenhakemusta ei kyllä valmistella, mutta tuo optio eri muodoissaan, jonka nykyinenkin hallitus on hyväksynyt, on syytä säilyttää. Entä tulisiko Suomen vetää sotilaalliset kriisinhallintajoukot ulos Afganistanin ISAF-operaatiosta? Kyllä, pikkuhiljaa. Ja ilmeisesti tänään on siinä suhteessa kuultu uutisiakin. Tavoitteenahan on 2014 loppu, jolloin Yhdysvallat pudottaa huomattavasti myöskin sotilaallista läsnäoloa. Pitäisikö Suomen puuttua hanakammin Venäjän ihmisoikeus- ja sananvapausrikkomuksiin? Kyllä, meidän pitää puuttua kaikkialla ihmisoikeusrikkomuksiin ja demokratiavajeeseen. Ei kuitenkaan oppimestarina, siitä ei ole paljon hyötyä, mutta ottaa esille mitä vakavampi ongelma sen vakavammassa mielessä. Pitäisikö Suomen tulevaisuudessa toimia entistä aktiivisemmin kansainvälisenä rauhanneuvottelijana ja sovittelijana? Kyllä, jos suinkin vaan siihen löytyy mahdollisuuksia. Aktiivisuuttahan on kyllä kiitettävästi ollutkin. Ok. Entä kannatatteko Euroopan unionin syvempää taloudellista integraatiota? Kyllä, sikäli kuin on kysymys euron suojaamisesta vakaussopimuksella ja terästetylläkin vakaussopimuksella, siis kyllä. Entä presidentin virka, onko se mielestäni tarpeellinen vai voiko sen lakkauttaa? Kyllä se on tarpeellinen ja tässä kandidaattina ei muuta voi sanoakaan. Entä tulevaisuudessa, voisiko valtaoikeuksia karsia entisestään? Luulen, että nyt käytiin niin perusteellinen keskustelu siinä suhteessa, ettei sellaista tarvetta ole. Ok, paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja onnea kampanjointiin. Kiitos kovasti. Millainen presidentti Suomelle olisi Sauli Niinistö? Mä uskon, että Sauli Niinistö on olisi äärimmäisen tasapuolinen presidentti. Ensinnäkään hän ei olisi minkään puolueen tai eturyhmän mies, päinvastoin. Aiotko itse äänestää Sauli Niinistöä? Todennäköisesti en. Miksi et? Minusta Sauli Niinistö oli jo mitään sanomaton ehdokas mun omaksi presidenttiehdokkaaksi.